Kyllä näissä rangaistuksissa on nähty aikaisemminkin, että ei näitä tasapuolisesti kuitenkaan jaada. No mun mielestä silloin kun on housuihin mennyt hätä, niin turha yrittää saada kaverin housujakin paskaseksi. IFK ei ole tähän päivään mennessä antanut viimeistä varoitusta. Nyt IFK on antanut viimeisen mahdollisuuden. Kyllä mä sanon, että kaikkia vaihtoehtoja käytiin hyvin tarkkaan läpi ja totta kai niin ei tää ratkaisu ollut ennalta selvä, että näin tullaan tekemään ja tietysti paineita joka suunnalta meille oli. Yrittää saada, että Muukkonen ei ole kurinpitäjä. Mulla on yksi ääni, niin sillä ei kammeta ketään mistään minnekään, mutta varmaan tuodaan oma mielipiteemme kyllä esille, seuraavan kerran kurinpitäjää valitaan. Virheet tapahtui, mutta kyllä selkeästi IFK lisää on kuitenkin tuossa rangaistuksessa. Nyt ollaan niillä kalkkiviivoilla, että tästä eteenpäin niin toivotaan, että kaikki menee hyvin ja ei tarvitse käyttää tätä viimeistä mahdollista siinä muodossa, että se loppuu jonakin päivänä.